Valmentaja huutelee kentälle ohjeitaan, mutta huutomyrskyn keskellä niitä on vaikea kuulla. Se on hauskaa. Se on yllättävää. Ja vähän turhaakin. Sen alueen tavallaan on torstai. Onkin torstai. Toivoa tänään. Juuri nyt saa seksuaalinen täydellisesti. Kesän kuulimmasta alesta. Osoitteessa sinfo.fi. Puutarhahommiin pitäisi lähteä, mutta ei kyllä huvittaisi. Laitanpa koeajaa Ford Puma kevyt hybridin. Onhan se näyttävän näköinen tila ihme. Koeajon jälkeen saan myös mustan Mach-E Frisbee Golf kiekon. Tervetuloa Ford-liikkeeseen. Hyödymme samalla kesän huippuedut. Ford.fi. Suomen parhaat biisit. Radio Suomi. Jalkapallossa tuon areenan puolella seurattavissa tällä hetkellä brasilialainen osuurannikon välinen ottelu. Se on